heti oikee täys, viis, oikee eri, pidä lopussa ja vasen nopee pyöree. Oikee täys, vasen eri lyhyt, heti oikee eri jarru, vasen nopee plus, eri jarru, vasen nopee plus. Vittu. Kävi vähän isku. Kävi. Kävi. Ei se setä ole. Ei nouse. No, tää on tätä turbo vähän tasaantua, ainakin öljy.